mä älyn nyt malas meitä ulkomaan silleen. Oh damn! Katos sun tätä pitää. Vittu on pahoin. Siinä on 9. Se tuli JJ-kanava. Hyvä. Omassa Instassa muuten kuulittiin. Katso sä. Vittu vähän lämmin. Alkoks jo? No niin, kippistä täältä. No, nyt herätkää. Sun pitäisi sanoa, jos sä tulla. Ei tuu. Laattaa. Tuleeko? Tulee oot. Pidä valmiin kamera. Laattaa sun iPhone päälle. No tulee ihan just. Tuleeko ihan raajusta paljon? Ei vielä tuu. Sieltä tulee. Lääke se kiemurtaa ylös. Lääki! Lääke! Saat teka. Saat Lähdin pää nykiin. Ai vittu. Nyt nykiin vittu. Nyt tulee. Rainbow Me Challenge! Ai saatana. Siinä on... Ei toi ollut vielä iso onneksi. Tässä sä olit eka. Sun nenästä tulee kuvaaleen punas maitoa. Oi. Hyvin vakuuttava Sampo. Kyllä se on se arvosta. Eiks ollutkin? Kato kun on näinkin. Mä en juo enää. Mä pystyn. Juo! Juo huora! Juo! Juo Nyt tulee! Se kiemurtelee siellä vatsassa. Ei se vielä tule. Vittu mulla on vittu lähellä. Mitä myytti suoraan? Juo, juo, juo! Ei tuu vielä. Vittu oksennan nyt! Anna mä nykäsen sua kerran tuolta takaa. Ei vitus. Se ois vitu hienoa.
Tuleeks Teo nyt? Jep. Nyt alkaa nykin. Se kiemurtelee, nyt pää nykii vähän. Se tulee sieltä, se ei pääse enää alemmas. Kohta tulee repe. Hyvin vittu rajuusta. Just. No niin, lahtaa! Ai vittu tulee tää. Oi! Vielä tulee! Ai vittu raajuusta. Vielä tulee! Hyi vittu! Kato se kenki, kato. Tuu tänne Hyi vittu! Kato se kenki. Vittu toi maistuu. Toi on true vittu rajuusta. Ota lähikuva mun rajuusta. Nyt tulee! Nyt lentää! Vittu mä en nähnyt tota. Nyt vähän pakottaa. Nyt vähän on kengille. Naikit menee. Tuleeko? Jos mun alkoi naikit menee vittu. Oot se nyt paskalla vai? Kohta tulee paskahoulu. Onks se nyt? Lisää vaan! Raju! Vittu hyvä on Tommi. Vittu boss. No jatkatko vielä? Jatketaaks? Toi menee toi ollotila. Vittu kato sun silmiin. Kato tänne päin. Ihan vittu punaiset silmät. Kato se silmiin. Vittu äijä on pilves! Vittu tää on pilves! Äijä on pilves! No jatkaks vielä Tommi? Ei saa. Jatkaks? Niin vittu mun housut! Kato Teo paljon muut tuli raajuusta. Kato kuin vittu paljon isoja siellä on. No Tommi heittää eka. Et sä vai... Ai Samppa! Niin vittu No niin, tää minä. maistuu muuten vatsahapoita. Jep! Oho! Perää! Se on viimeisesti. Tää vitu korkee. No niin,